sohkar dauta ja bäre alla varra sohkar arvu hyperglykemia. Hyperglykemia märkasa att varasle ämpo sohkar ko taapalatsa laave läht. Tatilli sahta pohtit, jos le vajaltuhtan valti insulinna tai he talhkasit, tablehtit. Ihle pitsan korudi tuorava insulinna, tampia mu ektui maille porran, tai he ahte insulinna tarpulle ämppo, ko tammi lää taapallas. Ta tarpu lassana, jos olmus le puhatsi, jos le puoltaha tai he feepar, jos le vahakuvan, tai he jos le hussa, hohpuisiste. Varran sohkara arvu takar olmuin käin iläs sohkardalta, lä kaskal njälje ja kaftsi milli molla litteris. Jos olmus lä sohkardalta, te reikkinasta juvu puolus hui puolen, jos varran sohkar arvu lä kaskal njälje ja kuhta. Ja takalkasi vuolle lisko logi milli molla litteris maatetimu manjel porraama. Tautamärkät tai jo symptomat. Mohto auttaa tautta. Färhti tauti puhut sissat, ollut sissa pohta, olmos koihka ja nälemi ja vuhtsit suotsalää koihkan. Jovani ja lossadi voinnat. Ja taristaka heetjona olmo oppalas tervasvuota tilli. Olmos vuovsala ja tjauji läpautus. Olmos lä väiju häämi, inako tjuovu mieltä, tai he tiedu häämi. Voinnahakas hakso asetun haatja. Asetun aunas lävän tjaatis maina katsa voitasa passa edet. Taa tautamärkät, tai he symptomat, lä tauja vuostas sohkardautamärkät. Lassin tasa ahte olmos kehpu. Jos tuus lää sohkardauta okta ja vähtauta märkät. Tee perreshi maittai mihtiri ketun arvu tsissas nuu kohtsuluvon yrinstiksain, millä tsissa mihtidan baabir. Jos lää ketunat tsissas, te lää märkän tasa ahte tuunja lää shattame siura mirkohuvan. Tai tuonne siura mirkohuva me. Tai lää jo siura mirkohuvan. Ajattele ketu asi tuuse. Tänä muuhan taas manjelis. Tsissi sahta me shadda vähä ketuna, jos lä pora kehta ja juka kehta orron. Tai ja manjel, kun lä läämäs föling toutu. Mutta tälle ilä varra sohkan arvu patsin. Kaunujit. Maitte stiksat, takar pahpirat, tai mihtidan konstat, maikuin sahta mihtidi ketona kahpala kai varas. Tas sahtale tarpaslas, tai tas sahtale haufki erinomaisi tälle jus onmosle ahpehämme, maanavuodetimme, tai jus aina insuliina pumppe. Seura mirkohovan, diabehta kuuma. Sohkardauta okta. Kun lää sohkardauta okta, te saatte alla varra sohkan arvu takahi siura mirko huvama. Ketu asituuse. Te saatte ketu siura tsissas asetunan. Ma maittai saatte haksu huinahakas ja tälle toutu asetun haatsa, numo taas vähän outalatsas namuhin. Ei puhka toutta iecha tanhaaja. Ja tänne kalka olmos ääräin järrät, haksoko asetun haatsa, jos orro ehpidämme. Asetunnelle lakkar aunasis, maina valta ere katsa voitasa. Jos tilli väärana ain emppo, te tälle olmos alka massi nauhtsit, tänne lääkin, ahte isä nago tjuovu mieltimi tahpahuva, ja loahpas alka olmos jaamalkit, ja saada tieduhemmin. Sada sohkar dauta kooma tai he diabehta kooma. Jos nielää kevämme, te färdet puhutsi vissui. Sohkar dauta kukkite. I paljo tahpaa huva, ahti takar olmos käsle sohkar dauta kukkite, sivra mirko huva.
Tälle tänne, kun takkari olemassa, lähti tarvitsemaan insuliinia, ja tämä pissehän tämän ketuasituksen tautta pohtima. Mutta siis, mä saattaa saada, hui alla varraa sohkan arvo. Outo märkä tihti, jos puhutset äärälaakan tautteen, tai jos lähti kurti sun sullasas talkoväämiin ajumme. Tilli saattaa nuu verranit, ahte olmos, saada vuolikin puhutsivissui. Käät sahte pahul seura mirkohuvat. Pumppa käyvä hädji lä hui paha seura mirkohuvat. Ta sahte käyvä jos pumppa pillohuva, auto märkä tihti jos nallu luovana. Pumppa sahte maila takar mi i jääki talhkasa. Ta jäädä sahte läht äära lähtsy pillohuvan. Insuliitna pumppes lä takar insuliitna mi johtili toimaa. Ja tänne lää aalo pumppa käyvä hedjin unnan insuliitna korulis. Tänne sahtekki takkar olma hui johtili syvra mirkohuvat. Jos anna pumppe, te kalka mihtiili varrasohkar arvu ja kuorahalla lääko pumppe onnikis, tälle jos alka touta voimihisvuora, tehi jos oru voimihämmi. Jovanis toimi insuliitna, manna mä johtilit eeret korulis. Ahpihi solmuje, tai sitjiä, kelle huolitimme maana ja kelle sohkaan rauta okta, lää pahaa pohti seura mirkohuvan. Tänne kun lakkar mirkohuvan verrana hui johtili, tälle kun olmos lääväkkadilis. Tälle miha vaaraa latsot maannai, ko ennai. Mului sahti puhkat, kelle sohkaan rauta okta, seura mirkohuvat, jos ei lää varrokasa, ko puhtsa kohtit. Sohkardauta okta, mai ei lähvel fuomman, sahta aaliki seura mirkohuvamin, jos ei fuomma tautta aikimonis tai puri aikis. Moft kalka karevit pääre alla varra sohkan arvu ja seura mirkohuvama, kun lää puhtsi. Sohkardauta okta. Jos fahkistaka puhtsat, automatka tihte polttahaken feeparin ja nuorvuin. Te talle olmos tarpoša empo insuliinna. Talle le tehalas aani empo insuliinna ko taabalatsat, vai varra sohkan arvu isatta pääre allat. Muiste maittai, ahte insuliinna tarpu sahta lassanit, vaikka olmos ii nago porrat. Aina ko olmos käs ille sohkan dauta porra, te loktana varra sohkan arvu, mutta kolle sohkan dauta, te sahta anki loktanit, vaikka ii lähki porran, ja te tarpeessa talhkassa, insuliinna vai varrasohkan arvo fas njetsa. Tämä mi te tahpahuva, lää ahte koru rahkalla ollu hohpohormoneit, stressahormoneit, teko adrenaliinna ja kortisolla. Ja tälle tässä sama hormonat mai koru rahkalla hui ollu tälle ko varrasohkan arvo lää vollin. Puivas alka hui johteli rahkalis sohkara, ja lansäämmas suuttaa poiti. Tälle fridja poitesuvdit riudet ja sadde ketusivran voivasis, tai mai kohtsuli ketuunan. Puori vuohki läähte olmos perri mihtili varrasohkar arvu, juohki timmu tai juohki nuppi timmu, ja läsiit hiht koruuli jolanistoimi insuliinna juohki haavekolle mihtilän, jos lä tarpeeslas, vai toalha varrasohkar arvu vuollel logi, kuokten blot millimolla litteris. Jos olmos lä puhatsi, te verhti juhkaa hollu, ainas liema tai safta. Fryktsaft, tai he taapalas bruusa, ju sinako porrat. I olmos soehte nakodih porra, jus luhtsu, tai he vuussala, ja tällele hui paha oa lahko ihkat, jus olmos la pääre puhtsi naktse, ja nakodih varrasohkar arvu toalahi huollin, juhkat, tai he mihtiili varrasohkar arvu, teferte puhtsi vissui väällat. Alle taakahalla, ja vuotte valtimis oktavuoda toaktarin, tai jo puhtsivesuin, juus varrasohkan arvu, sota pääre allat ja ketonat pissot sissas.
tietjire ge lehpet puhtsi olmo luhte. Vuorete tas, ja orro falsu luhte, tässä tjiko vehki pohta. Puhtsi divsharat, tai tervasuola parkit alka hit alko lämi, tai nalagin ahte pitsi tjaadzi njolaka varra suunni, intravenös, ja lasto valdet pasienta tai puhtsi olmo mielte puhtsi vissui. Sohkardauta kukte. Siis käin lää sohkardauta kukte, eikä aane insuliinna. Siiferti jih tauja käyvahi insuliinna, tälle laihaikolla kaikko varra sohkar arvulle allat. Outo märkä tihti erää puutsan vuole tihti. Ja muiste, ahte insuliinna tarpu, sahta patsanit, vaikko innaako porrat. Muului kalki holmo käinle sohkardauta kukte, juovut, Säämä nyolkkaluusait, ko taas outelis namuhuvon. Tahtieluht norkka diabetes sädvis lähmanjemus reutaluvon olajakimaanus 2000 oktanuplokista.